Там видео Йола Каупалинен юхтей 100 призман канца яхта саезита нихономия рехалисия мели питейта. А, ладно, ребят, давайте уже начнем. Moikka kaikille! Nyt me ollaan Venäjällä Pietarissa ja nyt me mennään venäläisen Prismaan. Mennä kattoon! Okei, nyt me heti huomataan, että täällä on suomalaisiakin sanoja. Tässä lukee, että Prisma on 10 vuotta vanha täällä Pietarissa ja toinen on Ale. Ottakaa huomioon, että nämä kaikki hinnat on ihan ruplissa, että se ei ole niinku euroissa. Ei tarvi hätäillä. Ja tässä on se osassa, se tärkein osasta koko tässä Prismassa. Kahvia. Okei, katsotaan minkälaista kahvia me nyt löydetään. Paulik, juhlamokka, kulta Katriina, saluto kunnan kahvi ja tietenkin ekstraa. Otetaan esimerkiksi sitä juhlamokkaa. Eli se on ihan tämmönen perus suodatin kahvi ja katsotaan sitä hintaa. Hinta on 499 ruplaa, mitä tarkoittaa jotain 7 tai 8 euroa, mitä on ihan hirveän kallista. Kuvitelkaa, jos venäläisellä se palkka on jotain parisataa dollaria ja sitten tämmönen yksi purkki maksaa 8 euroa, niin aika arvokasta. Että minkä ihmeen takia venäläiset juo vain ja ainoastaan pikakahvia, kun kattokaa, täällä on niin paljon sitä. Tässä on pikakahvi, tossa sitten nämä kaikki alemmat hyllyt myös. Se on aika pahan makuista. Paitsi mä kyllä juon sitä, koska se on aika pika. Kattokaa nyt, täällä on irtokarkkeja. Mun mielestä Suomessa ei ole tämmösiä karkkeja. Jos mä oon väärässä, niin pistä kommenttiin. Ja ne maksaa vain ja ainoastaan 799 euroa, ei kun ruplaa, mitä tarkoittaa periaatteessa 10 euroa per kilo. Ja mun tietääkseni Suomessa ne maksaa jotain 7,5 euroa, joten tää on aika kallista sitten, erityisesti venäläisille. Okei, koko Prisman tärkein tuote on kahvi, mutta toiseksi tärkein tuote on ruisleipä. Etsitä nyt sitä. Okei, tää ei oo se. Se ei oo tavallaan kyllä ruisleipä. Okei, tää on tosi iso pettymys, koska täällä ei oo sitä ruisleipää. Mä en ainakaan löytänyt mitään. Valkoinen leipä. Täällä ei oikeasti mitään ruisleipää. Miten se on mahdollista? Miten Prisma voi olla ilman ruisleipää? Tosi iso miinus Prismalle. Kuka sanoi, että Venäjällä ei ole mitään valiotuotteita? Tässä on yksi esimerkki. Ihan vaan valio ja sitten tää on rahka, pehmeä rahka. Mä oon kyllä joskus sanonut, että venäläiset tykkää tosi paljon suolakurkuista. Ja nyt katsotaan, kuinka paljon me tykätään suolakurkuista. Katsokaa! Okei, tää on tämmönen varmaan vihannekset osasto tietenkin. Ja täällä mä en kyllä huomannut periaatteessa mitään sellaista kiinnostavaa ja mitään erovaisuutta en ole kyllä huomannut. Tämmösiä ihan perustomaatteja, ei mitään erikoista, jatketaan vaan matkaa. Ja huomatkaa, että täällä ei ole noin isoja vesimeloneja. Gatovi grundle fikussa. Ja siellä on venäläisiä, niin kääntäkää, koska mä en osaa. Ja vielä yksi isommista eroista Venäjän ja Suomen Prisman välissä on alkoholikulttuuri. Kaikissa venäläisissä lähikaupassa saa myydä ihan vapaasti mitä tahansa alkoholia. Ja kuten huomaatte, niin Prisma ei ole kyllä mikään poikkeus. Täällä on huomattavasti isompi tää niinku valikoima, kuten vaikkapa Alkossa. Eli se on kyllä halvempi kuin Suomessa. Suomessa tämmönen maksaisi, tää on niinku 0,5, niin se maksaisi ihan helposti jotain pari euroa. Okei, näköjään me löysimme sen kolmanneksi tärkein tuotteen, eli minttu. Kattokaa, ja se on vielä alennuksella, eli se tarkoittaa sitä, että kukaan ei halua sitä juoda. Joo, täällä ei ruisleipää, mintu on vähän alennuksella, mutta mun mielestä kaikesta huolimatta on tosi hienoa, että mä löysin Pietarissa tämmösen pienen palasen Suomeen. Tässä vaiheessa, hei, tosi hieno, jos sä tilaat kanavaa, niin tehdään vielä tulevaisuudessa lisää sellaista. Venäjällä on vielä yksi hieno juttu. Täällä on, kattokaa, 29 kassaa.
ja toimii viis. Kiitoksia tosi paljon venäläinen Prisma. Mä oikeesti tykkäsin tästä kaupasta, vaikka siellä oli vähän liikaa tämmöisiä niin kuin venäläistyneitä tuotteita. Mut hieno kauppaa, suosittelen kyllä käymään. Ja me nähdään, minä olen Kirillu.